Sanonpa nyt niinku, että mikä on niinku eka fiilikset, kun eka kertaa ollaan kahdestaan pilikille, että miltä tuntuu just, että tämä on sun elämäsi niinku semmonen paras kohokohta. Jos tämä on paras, niin ei oo häävejä ollut kohdat Sampo-TV:lle. Kyllä mä nyt vähän on semmonen hyvin epävarma tämä on niinku sinun kanssa. Onko sulla bensarahaa antaa vähän? Bensarahaa? Niin. Ei tarvitse olla bensarahaa, kun kortilla käydään tuosta mennään tankkaan, niin ostamassa makkarat. Sulla on jotakin hyvää, jos ei sitä oo jo autossa. No niin, mepä laitetaan lisää tulemaan tätä, kun me päästään tuonne Pilikille joskus. Niin. No sekin on kyllä päästäänkö me sinne asti? Kaverille soitin tuonne 25 kilometrin päähän, niin tuli vettä kuin Esperin. Niin, tuli. Piip. Täällä aurinko paistaa. Tuossa Kuusamontilla sato. Joo, mä tilasin auringonpaistaa. Hele. Mä sain tämmösen näin. Laskettelu pilikkikengät. Tämä on hyvä. Tämä on sitten tämmönen erillinen. No on kiinni, me nyt kehtaa ottaa. Otatko ne mukaan nyt, kun me lähdetään? Kehtaa niitä ottaa, niin nämä kato vaan tästä. Napsautetaan tuohon niinku lasketteluun monokuulle ja annetaan mennä, ja kun se on leviä ja pitkä suksis ja kun tarvitsee kun se liittää tuolla hangen päällä. Kun kerran potkaset, niin se on Pikkulammen toisella puolella ja kahdesti niin Isonkin järven toisella puolella. On tämä hyvä, mihin minä sain tänään. Ei mahu tuonne autoon nyt, kun lähdetään Pilikille perille. Ei tämä mahu, eikä me nyt rannasta kauas mennäkään, kun tehdään nuotiot ja makkarat paistetaan ja kai sulla nyt jotakin muutakin hyvää mulle sattuu tulla olemaan. On, joo, on mulla. Katsotaan, mutta tämä on hyvä, että kiitoksia vaan sinne. Ole hyvä, ole hyvä. Ei sulle, ei tuu tästä, kiitos. Saapa nähdä missä me ollaan kohta, kun meillä on kartturina tämän saatana vanahus täällä. Mä kato sanoo. Se kartasta katsoo, että mihin ollaan menossa, eikä saatana löyvä. Ollaan jossakin helvetin korvessa. Tämä on jossakin erämaassa. Vasta minä oon autossa enkä missään korvessa. Erämaassa saatana, eikä erämaassa. Ei helvetin vienkyyti. Koirakin on vinkuu tuolla. Anna kyllä, se on sun koira. Mihin ollaan? Me ollaan erämaassa. No sehän kaupunkilaiset tämmönen erämaa on, kun asfaltti niitä ajaa ja ei näy aina 100 metrin välein talua, niin sitä ollaan eksyksissä. Eihän tällaista huoltoasema. No mitä, pitääkö se jotenkin huoltaa? Ei mua tarvitse. Ota sitä sinappia makkaraa, se on huoltaa. Me ollaan täällä aikametsässä. Ei olla metsässä, ollaan maanteella. Me ollaan kohta tuolla semmoisen, että Suomi on tuhansien järvien maa. Ollaan järvellä. Jollekin järvelle mennään samputtiin ja katsotaanko kala halpaa, vai pitääkö lähteä kauppahalliin. Vähän sinä. Ei me. Nyt se sai reijän tehtyä. Kerrankin sun elämässäni. Kerrankin sun elämässäni sieltä löytyi se kosteus. Kuulepa reikittäjä. Mä paan sulle tommosen Kerran elämä. sanahan valion tai jonkun. Sillä tää lähtee kaikenlaista kallailla valiolla. Osaatko nää panna toukkaa kiinni? Eikä minä semmoisen, kun sinä laitat mulle. Kun minä oon kaupunkilainen, niin mun pitää ihan höpötä, kun kastut. Noniin. Ei mene. Katsotaan nyt, onko tässä vettä. Noniin, katsotaan. Se on heti 5 kilon siika. Uskotko? Ei tässä on matala. Onko? Ei tässä on niin matala, että eihän täällä sovi lahanakaan uimaan. Ei. Onko niin matala? Ajattelis tuossa nuin on ja... Ei kyllä siihen sopii kun... Kattopas, minähän tiedän, että mitään. Laitapa mulle kaikki valmiiksi nyt. Laita vaan se maksaa. Mä oon maksanut jo. Onhan se hyvin. On sinä. On. Martta, tuopa pois. Kattokaapas että kuinka avuton tuo on tuo. Minähän on tullut kalalle. Mitä yleensä? Onko ne niitä sun munista? Näitä sulle, mä paistan näitä sulle. Niin. Satiaisia. No niin, nyt ollaan Pilikillä. Vittu, mä en saanut vielä yhtään kallaa. Tuo laittoi mulle jonkun viehen tänne, mutta täältä ei vielä tullut, ei ainuttakaan kallaa. 5 minuuttia ollut, niin mä sanon, että lähdetään jo helvettiin. Niitä on kuule monta vuotta testattu sitä ja sillä ei oo mitään saatu, niin sillä mä sen sulle laitan. Nyt katsotaan lähteekö kallaa, mutta saapa nähdä miten se on. Komia ilma. Seuraa on vitun huonoa, mutta Ei jos haalareita tarvitse.
Ei ois tarvinnut hallarit ja sanot mulle, että laita hallarit päälle. Sillä, että sua vituttaa, kun sun kuu. Niinhän mua vittu. Ei, meipä Martta nyt muualle sitten. Joo, ei täällä vielä. Mitä te kyselette, tulkaa katsomaan ja onkimaan, täällä on sievä ilma. Tulkaa itekin kalalle. Täällä on kyllä Täällä helvetin. jotakin sohvaperunoita vaan telekkarista vahattaa. Niin, ne on täällä ei oo vielä. Kyllä minä nyt luulin, että kun minä lähtin pilikille sen, että se 10 minuuttia olisi pari siikaa tullut, mutta ei se hirveät puheet oli Katsotaan 8 tunnin päästä, mitä on tullut. hirveät puheet oli, että tulee kalloon. Ei saatana vielä mitään. Minä että lähdetäänkö jo kotiin, mutta ei. Jos täällä yksikään sintti täällä järvessä on, niin minä sen sieltä otan ylös. Joo, tässä se. Täällä erämaassa ollaan kalalla. Joku kysyy, täällä erämaassa. Mikä tunturi tämä on? Häh? Mikä tunturi tämä on, missä Mikä me tunturi? missä me Se ollaan? tunturien tunturi. Oho! Kato. Perhana, ottakaa Melkein. äkäisesti. Jäikö pohjaa siinäkin kiinni? Jäikö pohjaa kiinni? Vapaa oli käjestä. Ei siellä ei oo silmätippapulloja nyt mukana, mutta Pyrstöllä löytyy. miten tämä perkele käännetään tämä systeemi. Joo, ei sillä oo silmä. Ei me pellolla olla kalassa. No on tämä aika pellolla kuitenkin, mutta en mä tiedä laittako. Törmi onkin saappaan reijästä. Niin se ei mulla ollut edes saappaita mukaan, kun me tultiin, mutta piti käydä hakkeella aina asti. Mä en tiedä, että tarviiko tällä saappaita. Tuolla se. Tänne läppäskenkään jalassa lähe. Martta! Tulee! Tule tänne, tule! Näpyy, ei 15 minuuttia nyt on. Ei täällä mikkiä naskalit. Onko ne justi ne, jos hukutaan? Mä melkein uskaltaisin luvata, että ne mitä sinä saat kaloja, niin minä elävänä syön. niin kuulitteko te nyt, että se mitä minä saan elävänä kallaa täältä, niin se alkoi elävänä syödä. Se on niin luottaa tähän mun homma. Joo, tässä voisi joku. Tähän pitäisi joku biisit saada soimaan kyllä. Mitä se Martta on? Onko mä meidän Martta tänne? On kyllä koira nauttii, kun se pääsee täällä. Niin se on. Nauttii, kun se pääsee mennään. Minä parempaan pyriin. Mitä sillä on väliä, että tuleeko se nyt mitään, kun ei tuu saatana kallaakaan? Niin vaan jos sen tekisi erilaisella kairalla tai sitten jos on se vipu, käsivipu toinen turvallisemman, niin se voisi laittaa tulla. Tullehän nyt on kello vielä, nyt on vielä syöni aikakaan. Milloin se on? No sitten kun rupeaa kallaat. Niin se sitten syö, joo. Justiin sillä. Helvetti. Mä eilenkin olin 2 tuntia. Tämä on tyhjä koko vitun järvi, ei tällä mitään. Ei oo, minä näin äsken tuossa silmäkin. Pitää vähän kato. Nyt se alkoi se valitus. Tyhjä tämä koko järvi, lähdetään pöys. Ajetaan 100 kilometriä perkele tulla, niin. Pitää Ja käydä. sulla on olla, kun sulla on laina kamppeillakin ja laina vehkeillä ja. No mullahan on laina kumisaappaat. Ei, nämäkin on vähän semmoista, saas olla vähän lämpimämmät. Ne on lämmin, sillä mä ne annonkin, että närisee aivan heti, että tarkenee vähänkään olla. Ei täällä on tämä makia keli, ei siinä mitään. Makia on. No meillä on nyt oltu puoli tuntia. Katsotaanpa, nyt vaihtaa reikkiä. Se vaihtaa reikää nyt, mutta ei syökkinen häiritse. Tyhjä reikä se. Minä luotan tähän reikään. Täällä on vettä hetikään niin paljon kuin Hämeenjärvellä oli eilen. Ai jaa. Niin täällä on paljon vähemmän, joo. Täällähän melkein roksulla pärjää. Niin roksilla pärjää, joo. Joo, ei niissä ainakaan sen enempää vettä osu saappaassakaan kuin se reikä. Niin tuohonkin nämä parasta yhden. Pitääköhän mun kokki. Siinä on reikiä ja niitä tulee lisää, jos On se pappan tossa. Joku kysyy, onko pappa tossa. On se, ei sille voi. Nyt se on taivas alle.
pystyy kumpakin lähtee. On vaatetta panna taivas alle ja pystyy sisällä olleen kyllä reinotossuillekin. Tuleeko tänne jotakin kutsuja? En mä ole ikinä käyttänyt tää liveä, mutta koko ajan tulee tää kutsuja joku. Lähettääkö ne jotakin kutsuja vai mikä tuo systeemi? Älä putua ne oven avantoon. Martta, pois sieltä, pois. Jolla isokin avaus. Tässä ei hirveän syvästi ole vettä. Ei vaan kyllä tuossa ihan hyvälästi on niin sillä, että kalat pystyy uimaan ja sopii uimaan. Perkele, nyt lähti. Mitä nää nyt te? Sain kiinni. Ei vittu, nyt se... Ei, kattakaapa niin, minkälainen pilikkikaveri, niin onkin oman kinttas tosta. Eihän tossa tuu helvettiäkään tuon kanssa. Ei saatana. Ei saatana. Nyt silloin se uusti. Päässä kintas sinne, kinttainen päivinen sinne, niin... Sehän Sulle kintasta näyttää. Patse no niin, tämmöstä se on, kattokaapa kun ollaan täällä, niin... Onkin eka kinttaa ja nyt se joutuu puukolla alkaa reppiä kintasta. Ei vittu. Niin ei sitä tarvi ihmetellä, jos ei tuu kalla. No niin, kattokaa nyt. No siellä se puukon kanssa värkki. Eikä sulla tartu mitään, kun sulla ei oo siinä koukkua. Kinta. Ei johan osas jäädä luihin. Voihan ketä. Joo, näin se on. Tuolla kato, nyt se onkin tuo kinttas. Joo. Joo. No siinähän on syötti valmiina sitä karvaa nyt, kun nää lyöt. Karvasyötin näy. Siinä kinttasta kun sait. Sehän on luonnon jotakin. Ei se kala tiedä mitään sinne. Jotakin pyöränkumia se tähänkin laittoi tähän. Niin mä tein, se kestää. Mutta kattokaa, että eikö mikään tuo virrivelikö tämä saatana. Tämä on semmoinen ihan paska anto mulle. Niin tämähän on väline urheiluun perustuu tämä. Tuleekin tällä mitään. Katsotaanpa nyt värkkejä. Mutta mulla on sitä kunnon tuoli täällä. Meillä ei oo kato niitä, mitä ne on, ne kaikuluotaimet ja... Mä kattelin, kun niillä on monella, niin näkyy saatana kalatkin jo siitä vehkeestä, että se on mennyt jo mallille. Pitääkö meidänkin ostaa semmonen, jos me ei saa kallaa, niin joku videokamera tonne... Mulla on pakastissa lohta, mitä mäkin... Joku videokamera tonne veen pohjoon. Ei tässä kuule kalatta jäähä ja... Taitaapa löytyä purkkisiikkaakin. Ei tässä kyllä tästä... Eihän me vielä oikeastaan... Eihän vastako harjoiteltu. Ei näytä tuollakaan suunnalla. Kyllä tämä tästä alkaa tuota kohta. Mä mietin, että Mitä nää mietit? Mietin tässä, että tästä ne tehdään rannemmas vai? Ei tuolla oikein vettä tässä rannassa. Ja siika. Oota. Tuopa näyttää. Nyt lähdetään Kattokaa. Oota, Martta, ei. Kato, papa sinne. Nyt tämä. Kullanvärinen mormuska. No niin, nähdäpä sitä popo siihen. Täältä lähtee, kato, ei oo turhia reissuja. Ei. Minä sanon. Ottakapa vähän aikaa. Martta kyllä. Voi pirun Martta on käynyt täällä. Onko se käynyt sitten? Ei joko tassunjäljet eikä saatana minkäännäköistä reittiä. No Martta, auta vähän sitä. Auta pappaa vähän. Kuule Martta, kuule saat siitä lähtiä tai. Mä lyön täällä kauhalla sua ottaa. Näitä ei peitetä, siinä on sulle. Siinä.
Käynyt vetämässä. Martta aina käy kato reijä tuossa sotkemaan. Niin. Tiedän Martta se, että se oli ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun minä lähdin Pilikille, että sinä lähet. Sinä et lähde silloin, kun elää nyt tuu siihen reiälle enää. Ne antaa sitä omaa reikää jollekin tuonne, vaikka sujeille. Täällä on susia paljon. Susia, ne hakee susia. Poikakaveri sieltä. Susia, poikakaveri. Teistä tulee sitten susikoira. Minäkin voisin semmoisen penikan sitten ottaa. Ei. Susikoiran penikan. Joo, Martta on tuossa meidän mukana. Ennenhän meillä oli se Kerttu. Kerttu oli sitä ennen. Ja nyt- Herne Terttu. Kerttu oli, nyt on Martta. Martta on uusin tulokas tässä. Oliko se Martta sille Kertulle suku? Oli se jotakin sukua tämä No Martta. yhtä pölöhö se on. Onhan tuo tommonen kahelituuki. Mutta joo, En mä tiedä, tarvitseeko ne sukua olla, jos on kasvattaja pölöhö. niin jos meikäläinen on, niin joo. Pölöhö kasvattaja. Älä mene Martta, peittää. älä me peittää sen. Tänne. Se joo, Martta on se täyttää 3 vuotta. Martta. Äkkiä se menee tuo aika. Mene sinne. Martta tuli heti kun Kerttu kuoli, niin se oli kuukausi, niin se tuli sitten. Sitten tuli Miten se kävi niin tytön norsuja? Ei norsuja, kuin marsuja. no nehän on niitä vielä pari hengissä, 2-3 kuukautta. No käytitkö nää siellä? Käytin piikille vesi. Ei hyvä ne. Katsopa, se on uskollisesti odottaa sitä kallaa. Se olisi niin. Se olisi riittänyt, kun siellä on Whiskersin 16 unsista näyttänyt sille Martalle. Kaikillehan ne riittää. Vituttaako Martta sua? Eikä sitä vituta. Mene nukkuun tuonne kankaalle puun juurelle. Ja ottaa tänään sillekin yhden siian onkaset siitä. Se saa syödä. No eihän se. Nyt ollaan oltu 2 tuntia. Paljonko kello? 12, vähän reilu. Eikä me vielä 10 oltu. Olisiko me ollut? No ei me Ei ihan. se kauaskaan. No ei se kyllä kauan se. Ei tullut katsottua paljonko oli tuossa pihalla. Ei. No, Eikä se. oli mitä oli. Ei meillä tarvitse kelloon tuijottaa. Ei tarvi, ei. Ja pimiä jos tulee, meillä on autossa valo, me osataan mennä suoraan tietä. Niin osataan joo. Hyvinkin osataan. Ja jäähän tuonne kottaan yöksi siellä on. Joo. Ei oo kioski. Voisi sanoa, jos tuossa rannalla tuo kota on, niin paikkailun kanssa, ketkä tahansa sinä käy sun muuta, niin vois kyllä vähän siivota ja pitää viksumpaa, kun elää niinku saatana siko, vaan jospa ne elää niinku kotona sattuu. On tämä vähän niinku sikoletiksi päässyt. No on, eihän tuommoinen hyvä paikka on ja hyvä kota ja muuta, niin sinne Hyvä. jätetään makkarat ja sinappituutit. Ja vitun makkarata oli tuolla ja kaikki. Hyi saatana. Melkoisa pellossa ja Sikolatissa asuvia on, jotka on käynyt siellä. En halua olla tekemisiä semmoisten kanssa. Joo. Ei, yksi siika on tullut tuossa. Mitä se Martta on? Ei niitä kerralla tuukko yksi. Ei niitä tulko yksi kerralla. Ja yleensä se tarttuu tähän meikäläiseen. Kuinkahan moni siis sulla on yrittänyt että seuraa sitä, kun se pitää koko ajan tuohon. Sehän näkee sitten heti. Kun se... Ei näe eikä kuule se. Hyvänen ai. Hyvänen ai. No saatpahan moittia sitten. Se on sullakin se on vähän niinku sunkin vehe ollut ikäiset tuo, että se on tuo alaspäin vaan lörpöttää. Se on sama missä lörpöttää. Silloin kun tarttepi, niin saatana sitten ollaan tanassa. Oli mikä näin tahansa. Oli onkin tai onkin. Kärki alhaalla. Älä höpötäkään höpötyksiä. Nyt ollaan ongella eikä höpötetä. Itse nyt alkaa paistaa aurinko. Joo, Vähän kun tulisi vielä tuolta. Pikkusen menee kato pilvet tuonne kuutis. No vähän vieläkin ne silmälasit. No ne varmasti oli siinä lätsän siinä päällä, kun mä Joo. nakkasin lätsä sinne auton on siihen. Nyt kuule menkää ihmiset ulkoille. On Kallis reissu, jos ne meni hukkaan ne lasit kantaa. on semmonen kirje, että 200 € lasit. täällä kreipaa. On nyt kyllä niin kommea ilma. Ei tuule häivä. Ei.
Kyllä ne saa sanoa, että säätiedotuksia taas olisi, mitä illalla katsoi. Tuli ja siitä. olisi uskonut niitä, niin eihän tuossa perkele sängystä ylös noussut. Joo. Ei, kyllä sehän aina päin helvettiä ennusta. Aivan piti olla kurjaa ilmaa. En minä On tämä sillä lailla kurja, kun sun kanssa on, Minä mutta luulen. ilma on ihan mukava. Joko nykkii? En mä tiedä, onko näin ennen kuin mä tuon yhden sain. Sehän voi olla, että se oli viimeinen. Minä veikkasin, mitä mä oon saanut niitä, niin semmonen 600-700 rammaa. Ihan hyvän kokoinen. Tulee joo. Ei tuu tuolla vieruskaverilla, ei oo tullut kallaa. Kyssy, ei oo tullut. Ne epäilet, että me vietiin se viimeinenkin siika täältä. Ei mulla taas semmonen tunne, että Kohta se pitäisi räpsä. Mä käyn tuolla laitareijällä, sitten mä menen takaisin tuonne. Katoppas mitkä löytyy. Oliko niin sitten? Mun reipä. Annapa nämä, niin ei ne ole isot siijat niin häikäisiä. Se on aika kiiltävä pintainen. On se, Se niin- käy siliin. Se on vähän niinku kromiaos. Niin. Tuolta se möllöttää kuule mukavasti. En mä tiedä, kun se tuostakin lähti, niin Lämmittää jos se tää. kohdalle tulee, niin ottaahan se tuota... Ottaa. Turhaakaan noita reikiäkään rupia tekemään miljoonia. Niin eikä se kylläkään se oli. Oliko se tuolla jos... Säännössä, että kun aamulla Lähtee. purkittais verhonraposta ulos, muuten niin kun nää näet ilman, niin silloin tietää. Ei siinä paljon oo. Kahta puhetta sitten. Eikä se saa. Mikä se hudisi, vai menikö aamu? Auto saa. Täällä korvessa menee täällä erämaassa autot mennä. Mutta kattokaapa ihmiset, jumalauta. Siis ajatelkaa mikä keli. Te tietenkin, jotka olette töissä, niin se vituttaa. Mutta työn iloa kaikille. Helvetistä, mutta aurinko paistaa. Kohta lähdetään uudestaan tuohon. Meillä on reijät tulee jo valmiina. Lähdetään kattelee sitten saadaanko lisää kallaa. Ja meillä on kyllä niin pieni autokin, että mahtuuko ne kyytti. On kyllä se postiauto tuolla. Postilla tuolla loput. Tiedätkö niin mitä? No, Perkele nää mainitte sen työ, niin mulla nyt relottaa. Aina kun mä kuulen sanan työ, mulla rupeaa korventaa. alako vituttaa. Eikä oo rennietä mukaan. Voi hele, ei passaa töistä puhua. Kyllä puhut työstä. Menkää ihmeessä, niin luontoon nyt. Tämä on kyllä kaunista. Teitä rupeaa sen tilalla lailla työsana, että En tiedä, kun mikä- ihmiset ei ole pilikillekin työ. Yksi siika osaa. Pitäis keksiä joku sana. Kyllä me saadaan lisää tuossa kohta. Kohta aletaan. Ja No vasta alulla. ei tuo normin päästin pannu tuo yksi, mulla sovittaa. Ei. Meillä on tuo makkara vähän semmoista Makkaratkin tehty niin kuumaksi, että ei syömään pystytä, vaan pitää lähteä käymään tuolla Pilikilämmellä taas. Tässä iltapilikki tulee. kohta pitää lähteä. Tää lähtee, kun tuotiin suolaan nuo äsköiset kalat, että kuvakin otettu, me ei pysty ottaa kuin yhdestä siijasta, kun on niin iso, kun ei ole laaja kulma kameraa. Ei ne mahu tähän kameraan. Ei ne mahu tuohon, niin. Joo, niin ei otettu kuin yhdestä, vaan kyllä se riittää yhdessäkin kuva ottava. On niitä useampia. Tuolla järvessä meinaan. Järvessä. Nyt mä nautin ruokahetkestä ja sitten mä lähden järvelle. Ja Marttakin on aivan itsensä myynyt ja jos on väsyksiä. Persen maassa hangessa siinä Niin jäyttelee saatana. Martala ei oikein. Martta ei ole oikein nyt siinä terveen näköinen. Me autoon nukkuu. Martala haluaa makkara. Mutta on niin kuumit, pitää vähän aikaa antaa. Onko hyvä kalja tuo? Tämä on karhu, mikä tuo? Korven kutsu. Tämä on siis älyhyvä. Joo. Sehän on samoin. Olen minä monenlaista kaljaa maastanut. Onpa joskus ollut joku putsukalja, niin joka on jäänyt juomastakin, mutta nämä ei jää. Tämä on. Karvilan panimo se on. En tiedä, että kuinka iso panimo se lies on muuta, mutta kyllä se on oma lähteen vesi ja
parhaat maltaatkin vielä ja... Voi että. Joo, tätä voi kehua, joka tätä löytää kaupasta, jota niin suositellaan, ehdottomasti suositellaan. No ollaan. Kyllä saa ihmettä, mikä on saatana, että onko sulla kotona sattunut jotakin, vai olisiko sulla ollut siivouspäivä, vai mikä sulla, että kun sulla ei ole mitään kiirettä nyt mennä kotiin. Että jotakin nyt on, tässä on jotakin taustalla. Ei oo. Tämä ei voi olla totta. Kello 9:30, mulla 10 aikaa tultiin suunnilleen. Niin. Äkkiä on mennyt kyllä aika. Menneekä se tämmöisessä, että eihän se ole se 8 tuntia mikään olla, jos ei nykäisekään kertaa. Täpä, jos ei kato tällä pilikillä tuu, niin uita sitä sun nappulaa siellä, jos se siihen tarttuu. Siihen pitää olla isommat kairat, millä reijätte. Ei saatana. Tuntuisikas, että säkin kallaa oos. Joo, semmoista. Eihän tää saalis oo pääasia. No ei ookaan. Saatana, jos tästä pitäisi elanto ottaa, eihän sitä tulisi nimeä. Ei. Ei mitään. Ei se tulisi tästä, ei kyllä tulisi, ei vittuakaan sun kanssa. Kyllä se sillä jos ite tässä oosin. Sinähän voit Jani ajatella sillä, että kun ne lähet tämmösen, niin sinä saat olla hyvässä seurassa ja näin, niin sulla menee päivän mukaan. Mulla kun se on toista vähän tämmöistä kärsimystä, vaan minä sen sulle suon, että kun sinä saat olla hyvässä seurassa. On se ihanasti ajateltu. Joo, isot on kairat ja katsotaan miten tämä menee. Kyllä tässä vielä jokunen aika ollaan ja sitten lähdetään Joo, otetaan nuo iltasyönnin kalat pois. niin iltasyönnit vielä ja lähdetään.